Mikkeleen voi mennä suoraan asiaan huomenna. Mielenkiintoinen vastustaja, Puolan maajoukkue, tulee tänne Kupittaalle. Minkälaisia ajatuksia tuosta keskiviikon pelistä? No totta kai mielenkiintoinen tapahtuma varmaan meille kaikille pelaajille. Tuossa kuitenkin joku joskus pelannut maajoukkuepelejä ja tietää mitä se on, mutta osa on sitten semmoisia, mitkä ei ole pelannut. Et varmaan ihan odottavaisin fiiliksi, mä uskon, että kaikki lähtee. Onko minkäännäköistä hajua näin etukäteen, että minkä tasoinen toi Puolan maajoukkue on? No pientä hajua, että ollaan tuossa just eilen puhuttiin Miikan kanssa siinä, että siellä niin kun ne pyrkii siihen ihan A-sarjaan, että pitäisi olla ihan kovan luokan jengi. Että varmaan aika mielenkiintoinen mittari näin niin kuin laajemminkin, kun jos ajatellaan, että Mestiksen kärkijoukkue ja sitten ykkösdivisioonan maajoukkue, niin katsojillekin varmaan aika mielenkiintoinen. Joo, on se itsellekin semmoinen mittari tietysti siinä, että näkee vähän, missä kohtaa sitten itse menee niin, kuin niin sanotusti kansainväliseen tasoon. Ja kyllä mä uskon, että kova luontoinen peli tulee huomenna. No mites muuten, jos vähän nyt vedetään tässä yhteen tätä alkukautta, kun perjantai-pelin jälkeen taitaa olla tasan puolet runkosarjan peleistä takana, niin mites sä ajattelet näin niin kuin joukkueen kannalta ensin, että miten kausi on tähän mennessä sujunut? Mun mielestä ihan positiivinen alkukausi on ollut, että on ollut vähän vaikeita hetkiä, mutta ei ole niin kuin jääty niihin kiinni, että sitten ollaan saatu itsemme kasaan ja voitettu pelejä. Se on ihan väärin muista, niin kolmantena sarjassa, että ei ole niin kuin mun mielestä mitenkään huonosti mennyt. Entä sitten henkilökohtaisella tasolla? Positiivinen yllätys on ollut, että pystynyt pelaamaan isoja minuutteja ja saanut vähän tulostakin nyt aikaa. Sitäkään ei ole hetkeä niin tullut omasta pelistä, että saanut tulosta, mutta nyt pääsee pelaamaan ylivoimaa ja alivoimaa ja tulosta tulee, niin mikäs tässä? No joulu tulee tuolta kovaa vauhtia, niin minkälainen jouluihminen on Mikke Leva? No en kauhean kova jouluihminen. Mulle se on aina päivä kuin kaikki muukin, että tietysti porukoiden kanssa syödään ja tälleen, mutta ei ole mulle mikään semmoinen pääpäivä vuodessa. Tämä tulee ehkä vähän äkkiä, mutta jos jollekin joukkuekaverille sun pitäisi ostaa joululahja, niin mikä se olisi ja kenelle ostaisit? Mäntylälle varmaan suukapula. Kiitos. Kiitos.